Tervehdys. Tämä on Partla Podcast. Mä oon Miika ja mä johdatan sut No Man's Bandin ihmeelliseen maailmaan. Tosin tänään ollaan vähän eri meiningeissä. Tänään otetaan käsittely nimittäin matkamiehet. No Man's Bandin alter ego. Vuosituhannen vaihteessa toiminut helluntai-humppa-orkesteri. Meillä kaikilla jäsenillä on herätyskristillistä taustaa. Kaksi tyypeistä, vapakirkollisia ja kolme hellareita. Eli me ollaan kasvettu niin sanottujen verilaulujen äärellä. Varmaan matkamiehiin liittyy osittain jonkinlaista trauman käsittelyä, eli niiden omien lapsuus. Laulujen aiheuttamia tunteita, niitä purettiin. Toisaalta ne on ollut meidän lapsuusmielenmaisemaa ja kyllä me ollaan viihdytty sellaisen musiikin äärellä myös. Ei se ole ollut luotaan työntävää, eikä ole edelleenkään. Mutta varmaan siihen liittyy osittain myös semmoista lapsuustraumojen käsittelyä. Yhtä kaikki, matkamiehet ei ollut myöskään vitsi. Mutta ei sitä nyt ihan täysin vakavissaankaan tehty. Sitä tehtiin tosissaan, laulut kirjoitettiin kyllä aidosti sydänverellä. Mutta kyllähän siinä vahvasti pilke oli silmäkulmassa. Eikä se ollut semmoinen tavoitteellinen orkesteri, jolla olisi ollut jotain todellisia tavoitteita tai niin kuin uran rakennushaaveita. Se oli semmoinen hauska kuriositeetti siihen vuosituhannen vaihteeseen. Miksi matkamiehet aikoinaan aloitti toimintansa? Sekin syntyi vahingossa, ikään kuin sivutuotteena No Man's Bandin ympärille. Semmoisen ei ollut suunnitelmia, se ei ollut mitenkään tarkoitus, hei, että tämmöinen olisi nyt hyvä ajatus tehdä, että koetetaan tätä. Ei, vaan mulla syntyi ihan epähuomiossa täysin vahingossa yksi semmoinen iskelmällinen biisi, joka sitten laitettiin tuolle NMBn debiuttilevylle piilobiisiksi, koska ei ollut muutakaan käyttöä. Mutta se kuitenkin jäi vähän niin kuin siellä elämään, koska jengi dikkasi siitä biisistä ja muutenkin se tuntui hauskalta soittaa. Ja kaikkihan me tiedetään, että Matti, joka on siis matkamiesten laulaja, on erinomainen iskelmälaulaja. Ja sitten samoihin aikoihin häneltä rupesi syntyä tämmöisiä helluntai-humppalauluja. Ja pikkuhiljaa se ajatus rupesi pyörimään mielessä, että entä jos tämmöinen hauska projekti laitettaisiin pystyyn. Koska oli aikaa, oli vähän ylimääräistä rahaakin, voitiin puuhastella musiikin parissa ja mikäs siinä? Bändihän lähti sitten rullaamaan ja julkaistiin EP ja sitten lopulta täyspitkä levykin, saatiin levytyssopimus ja kaikkea. Se oli hauskaa hommaa. Yhtä kaikki, bändissähän siis vaikutti JJ, Janne-Jussi Kontoniemi, siis Deukiksen rumpali. Ehkä vähän yllättävää, mutta näin se oli. Mehän ollaan täällä kaikki taiteilijanimillä. Tosin nämä nimethän on ihan oikeita, nämä on joko meidän toinen nimi tai isovanhemman nimi tai jonkun sukulaisen nimi, eli nämä on niin kuin oikeita tarinoita kyllä täällä taustalla, että ei ole ihan pelkästään niin kuin keksittyjä nimiä, vaan niissä on joku oikea linkki kyllä meihin persoonina. No yhtä kaikki, Janne siis soitti rumpuja, Jesse, hänhän on humppamies ihan niin kuin oikeasti, kun kuuntelette tätä levyä, niin huomaatte, että Jesse tähän lähtee niin iskelmäpassat kyllä sieltä, että NMBssähän joutuu vähän niin kuin ajautumaan semmoiseen asemaan, mikä ei ole täysin luonnollinen, mutta tässä kuule Jessen bassopomputtelut, niin sopii kyllä todella hyvin. Hannu Ala, hän on ollut meidän matkassa monia kertoja soitellut levyillä, koskettimia keikoillakin, mutta tässä hän pääsi ihan bändiin, vaikka tässä EP:llä hän ei ole näköjään niin kuin kuvassa, että ilmeisesti tässä vaiheessa hän ei vielä ollut ihan virallinen jäsen, ehkä, en tiedä. Sillä täyspitkän levyllä hänen kuva sitten on. Ja Matti siis laulaa, eli NMBn rumpali, laulajana ja meikäläinen soittaa kitaraa. Mulla oli vähän yllätys, kun mä kuuntelin tätä levyä, että biisien tekijöistä. Mä nimittäin luulin, että Matti on tehnyt nämä kaikki biisit. Mulla oli semmoinen muistikuva, mutta Matti on tehnyt yhden biisin, mä oon tehnyt kaksi ja yksi me ollaan tehty yhdessä Matin kanssa. Yllättävää. Mitä tulee kansitaiteeseen, mä olettaisin tämän nimimerkki MGP, että olisi Paajalla Miika tehnyt nämä kannet. Mutta en ole varma. Näin mä olettaisin. Tämäkin on muuten äänitetty
Vesilinnalla Artun osaavissa käsissä. Niin, kansista. Nämä on tehty ihan puhtaasti erään Rainer Freemanin levyn kansien mukaan. Tämä niinku, mikä tämä nyt on tämmöinen? Kehys, tämä väritys, kuvat ja sisuskin myös jätettiin valkoiseksi siitä syystä, koska siinä raikulevyssä oli tyhjä. Hei, mikä sillä laittaa, koska tämä on fanilevy. Ja itse CD, ei mitään värejä, pelkkä musta painatus. Kaikki tehty ihan juuri sen erään raikulevyn mukaan. Ja miksi? Tässä tullaankin siihen ylipäänsä yhteen isoon syyhyn, vaikka mä äsken sanoin, että NMP ei ollut mitään, NMP, matkamiehelle ei ollut mitään syytä, ja se syntyi vahingossa. Mutta siellä taustalla oli kuitenkin jotain semmoisia syitä, jotka vaikuttivat siihen syntyyn. Bändi syntyi hyvin vahvasti. Yksi oli se, että Matti, meidän rumpali, NMP-rumpali siis, matkimiesti laulaja, dikkasi ihan aidosti Raikusta, eli Rainer Freemanista, ja muutamista muistakin iskelma-artisteista, mutta varsinkin Raikkoa hän kuunteli tosi paljon silloin, ja siinä sivussa meikäläinenkin rupesi vähän innostua, että tämä on oikeasti ihan passelia musaa, ja itse asiassa mulla on toi Raikun kauneimmat hengelliset laulut vinyyli, siinä on oikeasti loistavia biisejä. Yhtä kaikki, Matti dikkasi tosi paljon Raikusta, ja tämä musahan on erittäin vahvasti Rainer Freemanin niin kuin inspiroimaa. Et sitä me on haettu sitä hänen niin kuin musiikkinsa grooveja ja meininkiä. Toisekseen silloin vuosituhannen vaihteessa rockipojat rupesi innostumaan iskelmästä. Tuli tämmöisiä bändejä kuin Arto Munait, Millennium ja Martti Servoit, Napander. Ja varsinkin Tehosekotin, joka lähti punkbändinä ja lopulta johdattautui hyvin vahvasti iskelmälliseen musiikkiin. Eli se oli myös ajan kuva, että rockiheipot rupesi tekemään iskelmää. Että se sopi siihen aikaan erittäin hyvin. Että se ei ollut mitenkään kummallista eikä omituista, vaan se oli jostain syystä. Silloin haluttiin vähän niin kuin kaivaa esikuvia ja tunnelmia ja soundeja ja toimintaa niin kuin sieltä iskelmäpuolelta. Mutta kuitenkin pidättäytyen semmoisessa niin kuin ehkä rock-luukissa aika vahvasti ja ehkä siinä toiminnassakin kuitenkin se erosi kuitenkin semmoista perinteistä iskelmähommasta, mutta se musa oli semmoista iskelmällistä. Nuo kaksi syytä ainakin vaikutti isosti bändin syntyyn. Eli ihan puhas vahinko se ei ole. Mitä tulee lauluihin? Eli EP, Matkalla kotiin. Tämäkin löytyy sitten tuolta YouTuben syövereistä. Mä lataan sen sinne kokonaisuutena. Pääsitte kuuntelemaan, jolla ei tätä klassikkoa löydy himasta levyhyllystä. Avausraita. Matkamies. Tämä on Matin tekemä biisi, niin mä en voi tästä hirveästi kertoa. Mutta väitän, että kun Matti toi tämän biisi, että hänellä on tämmöinen laulu, niin oli yksi iso sykäys siihen, että tämä bändi lopulta lähti liikkeelle, koska tämä on aivan älyttömän hieno biisi. Ja bändin nimi tulee tästä biisistä. Ja jotenkin tähän biisiin aina tulee palattua, jos tulee mieleen, mitä matkamiehet edustaa, niin kyllähän se tää laulu on. Tämähän on selkeästi Taivas kaipuusta kertova biisi, joka on myös aika olennainen osa NMP-tuotantoa. Kaipaus, ikävä, ja siinä sivussa myös se Taivas kaipuu. Mutta tässähän on selkeästi, ollaan vielä täällä Elontiellä taaperretaan, mutta kaipaus on sinne, jo sinne rajan taakse. Tässä sanotaan hienosti, tässä on yksi hieno lause, mitä mä en muista kuulleeni ehkä muussa vastaavan musiikin tuotannossa. Tässä pyydetään puhdistamaan sydän maailman tomusta. Hienosti Matti sanottu. Hieno lause. Niin ja tää biisi muuten lähtee kivasti Hannu Rodesilla. Löydettiin muuten aito Rodes hellareitti jostain kellarista käyttämättömänä. Ja sehän otettiin tähän bändiin tietysti käyttöön. Ne on kalliita vehkeitä. Hieno soundi. Mutta joo, aito Rodes soi ihan hiljaisella siinä introssa. Siitä syystä, että jengi joutuu kääntämään volumea kovemmalle. Mäkin joudun autossa tekemään, että miksi pitikö täältä lähde mitään. Ja volumea kovalla ja sit jysähtää biisi kääntiin. Niin peruskikkoja. Toinen biisi, jos vain yhtä asiaa,
meikäläisen tekemän biisiä. Olin vähän yllättynyt myös, kun kuuntelin tätä levyä, että näköjään tänne on tullut aika vahvoja tunteita mukaan. Että tämä ei ole ihan tehty vaan, että hei, että tämmöistä musaa, tämmöisiä verilauluja kirjoitetaan, vaan kyllä täällä on niin kuin pinnan alla aitoa asiaa näissä mun lauluissa ainakin. Ja tämä jos vain yhtä asiaa, niin kosketti kyllä mua näin vuosien jälkeen aika vahvasti, koska mä tässä käsittelen ihan selkeästi mun hetki sitten päättynyttä parisuhdetta. Tässä lauletaan suunnilleen näin, että mä olen käynyt läpi tuskan luopumisen. Olen nähnyt, kuinka sydän paloiksi hajoaa. Eli ihan selkeästi viittaan siihen omaan sydämeni haavaan, joka on ollut tässä vaiheessa ihan tuore tätä laulua tehdessä. Ja muistan näihin aikoihin, niin se kipu oli niin kova mulla, se sisäinen kipu, että itse asiassa voin sanoa, että se on ollut mun elämäni suurin sydänsuru. Että mä en ole ennen, enkä sen jälkeen kokenut niin voimakasta kipua, mitä silloin koin. Ja tavallaan se on lohdullista, koska kertoo siitä, että mä oon saanut elää aika turvatun elämän. Että lyhyen parisuhteen päättyminen on ollut se mun elämäni kovin kipu. Mutta toisaalta se on se mun elämäni kovin kipu. Niin muistan vaan noina aikoina, koska jokainen teistä, joka on kokenut semmoista voimakasta sydänsurua tai ahdistusta, niin tietää, että se tuntuu välillä ihan siltä, että voiko tähän kuolla tähän kipuun. Että se on niin voimakas, että yrittää etsiä kaikkialta maailmasta, että jos vain joku auttaisi tähän kipuun. Mäkin siihen aikaan kävin paljon seurakunnassa, koska mikään muu ei tuntunut auttavan, niin kävin niin kuin ihan jossain aamurukouskokouksessa, koska jostain vaan piti saada niin kuin siihen tuskaan helpotusta, ja se ainakin hetkellisesti silloin auttoi. Tässä laulussahan on semmoista tämmöistä herätyskristillistä ajatusmaailmaa, että jos vain yhtä asiaa saisin pyytää, mä pyydän Jeesus sua mun elämään. Eli semmoista tosi mustavalkoista ajattelua, että yksin Jeesus, että mikään muu ei merkkaa mitään. Ja toisinaan elämässä on tilanteita, milloin tämmöinen on ihan täyttä totta. Mutta elämähän ei toki ole pääasiassa niin mustavalkoista, vaan siihen kuuluu paljon eri sävyjä ja eri asioita onneksi. Mutta tässä laulussa on tämmöinen herätyskristillinen vanhan kansan viisaus, että jos vain yhtä asiaa saisin pyytää. Ja kyllä mä luulen, että tämä pitää ihan paikkansa. Jos laittaisi niin tiukalle valinnan paikalle, että se olisi vaan tasan se yksi asia elämässä. Kyllä sit varmaan tähän kallistus. Mut joo, hieno laulu. Kyllä, meni tunteisiin. Kolmas raita, taivaan koti. Tämä on taas tämmöinen juhlalaulu. Tässä on haettu sitä Rainer Freemania. Että kutsutaan muita sinne taivaan iloon. Tässä ei niinkään sinne ehkä itse. Tässä on jo sinne itse päästy sinne iloon ja juhlaan ja häähumuun niin sanotusti. Ja kutsutaan muita. Että lähde mukaan ystäväni taivaan kotiin juhlimaan. Tässä on hyvä drive. Valtava meininki päällä. Viimeinen biisi, Anna anteeksi. Tämä on mun ja Matin tekemä. En muista yhtään, miten me on tämä yhdessä tehty, että onko Matti antanut tähän joku alkuaihiosanat ja sitten mä oon tehnyt sen loppuun vai ollaanko istuttu yhdessä alas ja tehty. En osaa yhtään muistaa, mutta tämä oli kyllä toinen laulu, joka meni aika vahvasti tunteisiin, koska palasin kyllä sinne vuosituhannen vaihteen ajatuksiin ja kokemuksiin. Mä väitän, että tässä ollaan kahden asian äärellä. Tää on ehkä osittain kirjoitettu vähän niin kuin vihjeeksi. Koska olin tullut kaltoin kohdelluksi seurakunnan taholta. Niin kuin moni meistä varmaan on. Ja sanon tän ihan ilman mitään katkeruutta, ei ole painolasteja mukana. Mutta tuohon aikaan se vähän paino. Että deukkis oli 9.3 heitetty treenikseltä pois ja itselle annettu
porttikieltotreenikselle ja seurakunnan johtohenkilöiden taholta kohtelu aika ajoin oli vähän epäasiallista. Ja mä luulen, että mä oon vähän tehnyt tän semmosena pienenä vihjeen, että hei, teillä saattaisi olla jotain anteeksi pyydettävää. En tiedä, onko vihje mennyt perille. Mutta niin kuin sanoin, niin mulla ei mitään kaunaa, mä oon ihan lempeästi muistellen niitä aikoja. Mutta sitten tässä on myös toinen puoli. Oma henkilökohtainen anteeksi pyyntöni, kyllä. Ja ai että tätä kuunnellessani, kyllä tunsin voimakkaan piston sydämessäni. Tämä levy on julkaistu vuonna 2000. Tämä on varmaan äänitetty myös syksyllä 2000, kesällä 2000. Ja mulla oli mennyt just sukset ristiin. Oman bändini kanssa, eli Deukiksen kanssa. Mä olin saanut siitäkin kenkää, taikka itse poistunut bändistä. Aika valtavien sisäisten ristiriitojen saattelemana. Mulla oli samalla heitolla mennyt sukset ristiin omassa firmassani. Manun kanssa, joka oli siis myös Deukiksessa. Ja sitä kautta se firma oli mennyt omalta osalta pieleen. Ja siinä kyllä Manun kanssa yhteen ottaessani tuli itse toimittua aika heikosti, jos nyt näin kiltisti sanotaan. Ja enkä osannut, eikä musta ollut miestä silmästä silmään koskaan anteeksi pyytää. Ei Manulta eikä muiltakaan bändin jäseniltä. Ja tää laulu kyllä selkeästi on, väitän, että on tämmönen musiikillinen anteeksi pyyntö. Mutta tässähän se voi sanoa. Laulun lisäksi, että ja kyllä mä tiedän, menneet on annettu onneksi anteeksi. Ollaan nykyään oltu jo vuosikausia bändin poikien kanssa. Ylimpiä ystäviä. Hommat on erittäin hyvällä mallilla. Se on ilo. Ilo, että myös poltetut sillat voi rakentaa uudelleen. Mut joo. Tää oli musiikillinen anteeksi pyyntö ja kyllä tässä voi podin päätteeksi sanoa, että ennen kaikkea Manu, että anteeksi silloin omasta hölmöilystä ja vähän, ehkäs vähän vaan, erittäin huonoista sanavalinnoista ja toimintamallista ja myös muille bändin jäbille. Onhan tässä vuosien aikana tullut tehtyä monenlaista, mistä voisi miehekkäästi ihan kasvotustenkin anteeksi pyyntää. Mutta tähän lauluun on sentään sen kirjoittanut ja tänne äärelle on hyvä palata. No niin, menipä syvälliseksi. Yhtä kaikki erittäin hienoja muistoja tämän levyn äärellä. Upeita helluntaihumppaa, verilauluja, evankeliumia ja nuoret miehet kravatit kaulassa. Paitsi Jesse ei ole suostunut, eikä Mattikaan näköjään. Mutta minä ja Janne ollaan vetästy kravatit kaula. Siksi mä laitoin tänäänkin vähän parempaa seppälää päälle niin sanotusti, koska ollaan matkamiesten äärellä. Kovia juttuja. Tosiaan, matkamiehille saatiin levytyssopimuskin ja tehtiin täyspitkä levy. Se ei ehkä sitten enää päässyt ihan samalle tasolle kuin tämä EP, koska tämä tehtiin niin semmoisen hurmoksin ja innostuksen vallassa ja hyvällä pilkkeellä silmäkulmassa. Sitten se levyä tehtiin vähän liian tosissaan ehkä ja ehkä se pikkusen siinä kaikuu sitten, vaikka ihan hyvä levy se on, ei siinä mitään, mutta kyllä tässä ollaan mun mielestä matkamiesten niin kuin sen aitouden äärellä. Hei, mulla ei ehkä tänään muuta. Tää oli tämmönen lyhyt syrjähyppy NMPn Alter Egon äärelle. Laita kysymyksiä, mietteitä, ajatuksia. Kiitos, että katselit. Nähdään taas.